Toivotetaan tervetulleeksi Masked Singer Suomen voittaja Tohtori! Tuu tänne! Ennen kuin mä ajanan sulle kultaisen maskin ja sut julistetaan virallisesti tämän kauden Masked Singer Suomen voittajaksi, niin käännän katseeni näihin panelisteihin, joiden silmissä edelleen näkyy tietämättömyys ja epätoivoja. Janne Kataja, kuka on tohtori? Mä vaihdan vielä kalkkiviivoilla, että hän on täällä paneelissa viime vuonna istunut Jufo. Jenni Kokander, kuka on tämä haieväinen maski päässä meitä vedättävä hahmo tässä vieressä? En mä oo ihan varma, mutta mä epäilen, että hän on ihana Eikka Toppinen. Marja Veitola. No, hän on Antti Holma. Christopher Strömberg. Se on kiinnostavaa, että Jennin kanssa päädyttiin about samaan aikaan, samaan henkilöön. Se kertoo mulle jotain, että mä ehkä on väärässä, mutta mä vastaan kuitenkin Eikka Toppinen. Eikka Toppinen, hyvä. Kiitos tohtori, mielettömiä esityksiä. Vihdoin ja viimein tämä tietämättömyys loppuu. Sillä tohtori, ootko valmis? Poista maski, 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 poista maski. Tohtori, eli Marko Hietala. Onneksi olkoon, kultainen maski on sinun. Sä oot voittaja, onneksi olkoon. Toisena on voitte. Että. Ei mä taju enää mitään. Joku sano. Mä sanoin. Joo, kyllä. Mut silti mä pidin Antti Holmasta kiinni. Se on hyvä valinta. Sä oot rakentanut ihan mielettömän makeen hahmon oikeesti. Kiitoksia. Se oli kyllä niinku vähän sellainen niinku palasten suma. Et tota, no, niin tuli miekkavalasta ja tuli tohtori ja lopulta ne päätyi yhteen. Ja hyvä. Miten hyvä vedätys. Me oltiin aivan yössä. Se oli mahtavaa. Siis niinku alun pitäen tähän lähteä niinku periaatteessa sen takia, kun koko homma on niin absurdia ja kummallista ja huvittavaa. Mutta sitten matkan varrella kyllä se, että kun huomasit, että miten kuutamolla te olette, niin se toi ihan niinku oman kruununsa siellä koko homma. Mikä oli sun suosikki veikkaus täältä päästä? Täällä on tullut aika monta. Pirkka Peteli, se oli kyllä sellainen. Niinku... Mutta sä oot tottunut, Marko Hietala, totta kai esiintymään tuhansille ihmisille Nightwishin riveen. Ja näin poispäin, niin minkälaista oli olla tohtorina esiintymässä? Tämä oli erilaista. Tässä mahtavinta on se, että niinku pääsee niinku tavallaan puhtaalle pöydälle. Niinku kaikesta siitä, että mitä on tehnyt tässä parin kolmen vuosikymmenen aikana täällä tämän maan musa-elämässä ja silleen, niin kellä ei ole mitään ennakkoasenteita, mitä ne voisi asettaa tähän näin. Tää olla niin crazy kuin mitä vaan ja harrastaa kaikenlaista kummallista eleganttia, baletin tyyppistä liikuskelua ja niin edelleen. Niin. Mistä tää tuli nämä aineet ja nämä? Ja ne sateenkaarilitkut, oliks niillä joku merkitys, että ne oli sen värisiä? Ei, mutta totta kai mä kyllä tiedostin sen, että Elton John ja sitten tota, no, niin siinä vaiheessa, kun sä rupesit vetämään niitä sateenkaarien värejä, okei, tääkin oli hyvä vedetys, vaikka ei pidä tarkoittaa mennä vahingossa. Yes. Kiitos Marko Hietala. Eli tohtori, sä oot tän kisan voittaja, Masked Singer Suomen voittaja, joka vedätti meitä kaikkia. Kiitos studioyleisö, kiitos kotona, kiitos panelistit, teitä tulee ikävä jo jouluna. Kiitos ja moi moi, nähdään taas! Kiitos.